Morjesta kaikille ja oikein lämpimästi tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pilkitään ahventa ja tää video on tehty yhteistyössä Karttaselaimen kanssa. Eli käydään läpi vähän noita spotteja, mistä aika varmasti säkin tulet löytää ahvenia. Totta kai jahdataan niitä isomuksia. Aika matalasti etsitään tänään kaloja. Käydään erilaisia kasvillisuusmestoja läpi. Mä oon tässä jo laittanut setit valmiiksi. Siellä on muuten kala pohjas. Ei ollut muuten ihan mikään pieni kaikukaan. Okei, no niin, tämähän päivä alkoi sitten erittäin mielenkiintoisesti. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, pilkitään tosi matalassa. Ja tässäkin on just reilu metri vettä. Ja mä oon pilkkinyt tässä ehkä joku vartin, 10 minuuttia. Ja näissä kannattaa usein olla jonkin verran pidempään, koska ne kalat säikkyy kyllä kairaamista. Et normissa jos mä kalastaisin syvemmälle ja mä en ole pari minuuttia nähnyt kaloja, niin mä olisin kyllä jo lähtenyt uudelle reiälle. Mutta tässä tosi matalas, niin ne kalat saattaa säikkyä sitä kairaamista. Sitten tulee myöhemmin siihen backiin, niin kuin nyt kävi. Ihan vaan vilkasin tuota näyttöä. Se on tosi ison näköinen kaiku. Mielenkiintoista. Joo, tällaista tänään luvassa. Mä poraan tässä muutamia reikiä valmiiksi ja palataan kohta asiaan. Joo, tykkään kyllä kairaa niin yleensä kerralla vähän enemmän reikiä. Etenkin näin matalassa kalat kyllä kaikkoo ja pelästyy kairausta, niin se on hyvä antaa ne reikiä olla vähän aikaa rauhassa, niin sitten kalat saattaa palautua sillä välin, kun onkin noita muita reikiä. Olen jonkin verran jutellut just näiden tyyppien kanssa, kalastaa noin live-kaikuluotaimilla, niin ne on kyllä sanonut, että lähes poikkeuksetta ainakin isommat kalat hävii tai pelästyy kairausta, niin se on ihan hyvä pitää mielessä. Ja sitten just toi kävely ja muutenkin jäällä tuntuu, että me ollaan niin kaukana niistä kaloista ja jotenkin ei ne pelkää meitä, mutta kyllä vaan kaikki tepastelu ja kolistelu täällä jäällä pelottaa niitä kaloja. Live-miehiltä on kuullut tän ja ne saa aika hyvää dataa, että mitä tuolla jäällä on tapahtunut niillä laitteilla. Uskon heihin, mutta ei se voi mitään. Kyllä ne reijät pitää tehdä, pitää kairata, siitä melu lähtee, mutta ajattelen, että jotenkin, jos niitä tekisit vähän enemmän kerralla ja ne saa sitten rauhoittua, niin kalat ei jotenkin ehkä, tai ne saattaa palaa sitten niille alueille takaisin. Enpä tiedä, nämä on näitä uskomuksia, mutta kairataan nyt lisää reikiä. Mä aloitan aina tasurilla. Sillä muutama minuutti puljuttelua, aika tehokkaita vetoja. Pistää sinne, niin siinä oikeastaan väliveden tuntumassa, jos mua laiskuttaa, niin mä tiputan sen vaan siihen väliveteen ja siitä rupeen vetelee ja sen jälkeen sitten tiputan vielä vähän pohjaa ja teen tällaisia nopeita nykyjä. Pidä hetken paikoillaan. Dik, noin. Sitten jos ei näy kalaa, sit mä yleensä lähden liikkumaan tai sit mä kokeilen vielä morrilla. Yleensä mä kokeilen vielä morrilla ihan hetken. Et jos siinä lähimailla sattuu olemaan jotain fisuja, niin sitten ehkä ne kiinnostaa enemmän morrista. Mutta joka tapauksessa useimmiten on näkynyt silleen, tai tapahtunut silleen, että tasuri on tuonut kalat siihen lähelle. Mutta ei ne oo ottanut sitä, ne on vaan tuijotellut siihen. Ja ihan muutamia kaloja mä oon saanut tasurille, jos tosi pieniä. Niin sen jälkeen mä oon vaihtanut morriin. Ja sitten on ruvennut napsumaan. Mikäköhän siellä oli? Nyt se ei kyllä kiinnostunut noista morreista yhtään, se vaan tuosta tasurista. Tasurista kiinnostuu. Laitetaan se tuohon tasuriin pari toukkaa ja katsotaan, jos saatais se jotenkin esiin sieltä vielä. Ei äsken jäänyt nauhalle, mutta multa yksi kala poikkasi siimat. En tiedä mikä kala. Saattaisin veikata ystäväistä haukea. Mut morri vei. En tiedä. Siinä samalla avannolla kävi tosi iso kala. Se oli niinku ihan hemmetin paksu punainen. Et se oli joku oikeesti petokala, en tiedä kuha hauki. Vastaavaa. Mut joo, se jäi mysteeriksi.
Siinä on talven isoin morri, siis ahven ihan helposti. Pitää jatkaa oikeesti kalasta. Mä kohta näytän vähän tarkemmin mitä kalaa, musta tuntuu, että on enemmän tässä. Kun täällä alueella on just ollut isoja särki, isoja lahnoja, isoja kaikki, niin mä en... Noi isot kaiut on niinku vähän ollut sellaisia, okei, no sieltä toi ihan mitä vaan. Mä olin aika varma, että toi jotain lahnoja tai jotain tässä alla, mutta... Tosi komea ahven. Oi saakeli. Oli kyllä niin varovainen tärppi, imasta ton morrin niin hellästi. Joo, siellä on nyt jotain isompia. Toivottavasti tässä on ahvenpaa. Noni. Mitä hemmettiä? Nice, go, mäkin tuu. Pannu karkeeta. Morrilla. Täällä on lisää. Siellä ne on. Joi, kun tärppäs kovaa. Näitä on etitty koko talvi ja nyt niitä vihdoin rupes nousemaan. Nyt on oikeesti sellainen paikka, että tekee pahaa kuvaa tää, mutta pakko näyttää teillekin, että millainen kala sieltä tuli. Ja sit toinen vähän tällainen pienempi, mitataan ja punnitaan näin kohta, mutta tosiaan tuossa kaloi alla koko ajan. Mä en hirveästi viitti sitä rupatella. Pakko nyt onkin, kun kerrankin löytyi, mutta siis... Joo, mä en osaa arvioida. Varmaan joku päälle 30 senttinen kuitenkin, ettei mikään kilokala, mutta kuitenkin tällaisia ei ole näkynyt, niin tää on kyllä tosi jees. Niin se vaan kairaaminen palkittiin. Noi tuli tuohon alle tuolla, kun tasuri huljutteli, mutta ei ne kyllä siihen suostunut ottaa. Ja sit mulla oli tässä tällainen kultainen morri. Ja toi on vähän haalistunut itse asiassa, se oli vähän hopeakultainen, mutta kuitenkin. Niin siihen nappas sitten, siihen noit rupes tulemaan. Tuossa oli tosiaan toinenkin tollanen. Ja näppärä kaveri. Tuli tollanen kutakuinkin 32 senttinen about. Tuo on kyllä tuhdis kunnossa. Hienon näköinen kala, hienot värit. Ai, oli hyvän tuntu. Siellä on. Jep. Ei oo mikään. Otetaan kyytiin nyt kun näitä on ruvettu napsimaan. Tää ottipaikka mistä nää löytyi. Me ollaan taas meren lahukassa. Ja tässä on iso tällainen kaislikkoalue, paljon vesikasvustoa. Tällaista on tosi paljon kolunukkia. Mulla olikin luotto, että täällä ne kalat on, mutta ei ole aikaisemmin löytynyt. Pieniä vaan on löytynyt tällaisista spoteista. Nyt löytyi tällaista kaislan. Ollaan oikeastaan kaislan sisällä. Tässä niin näkyy jopa siellä täällä kaislikkoa. Kesältä on varmaan vähän tuuhempi vielä. Mutta ehkä vähän harvempi kuin toi muu osa. Että se on niin kuin, tosi tiheä kaislikkoalue, jonka sisällä me ollaan tällaisessa pienessä laguunissa. Ja tässä niitä kyllä on napsunut tosi hyvin. On kyllä kuullut huhua, että merellä ne tykkää olla tosi matalassa. Tässäkin on vähän alle 2 metriä, joku 1,8 metriä vettä, että aika matalassa ollaan. Ja mormuska on ollut toimiva tänään. Tasuri houkuttelee, mormuska napsii, eikö se ole se traditionaalinen systeemi? Laitan yleensä 2 toukkaa. Yksi tuntuu jotenkin, että se on liian vähän ja 2 tai 3 tuntuu, että sitten liikaa tuhlausta. 2 on jotenkin hyvä sellainen välimalli. Ja hei, jos tykkäät tästä videosta ja nautit sisällöstä, jota mä tuotan, arvostaisin tosi paljon, jos vois laittaa mun kanavan tilaukseen. Se on ilmasta sulle, mutta mua se jelppaisi tosi paljon, antaisi lisätsemppiä tehdä näitä videoita. Pistäkää videolle peukku. Kiitos tosi paljon. Tuossa oli kyllä ihan selvä syöntipiikki. Meininkin rauhoittaa. Tässä nyt silloin tällöin käy ihan hyvännäköisiä kaikuita, samanlaisia mitä noi oli, mutta
ei nyt tartu. Se oli tosi tehokas, joku puolituntinen taas. Tää havainto kyllä mulla on ollut pilkkimisestä. Ja syöntäajat on kyllä tosi pieniä välillä. Oli se noin puolisen tuntia ja sitten kyllä meininki rauhoittui ihan totaalisesti. Nousee, mutta ei tarpeeksi. Noniin. Toi käy koko ajan. Mä tiedän, jos laittaisi eri värin, niin se nappas siitä yksi. Värin vaihto. Ei kiinnostunutkaan. Vaan sillä aikaa mahduu. Joo, siellä on. Nosta. Tässä on siellä paikalla. Onks kiinni? Oi voi. Bye bye. Vähän eteenpäin. Noniin. Vai. Ei ota. Nyt tulee. Ei! Mikä siinä nyt on? Syönti loppu. Usein toukan vaihtaminen on tosi hyvä. Mä olen tosi tarkkoja siitä, että se toukka pitää olla eläväinen ja freshi. Muistakaa vaihtaa niitä toukkia, jos ei tuu tärppeen. Hypin on kyllä jäätä. Tuossa varmaan 30 senttiä. Mä nyt tuolla tasurilla vähän heiluttelin taas, jos mä siis saisin sillä niitä aktivoitua. No, ei ottanut. Katsotaan, jos olisi tullut johonkin tohon huudeille tähyneen vaan ja sitten ne rupee napsun morriin, niin kuin kävi kun mä saavuin tähän paikalle. Sieltä nousi joku, ennen se on laskenut vielä kunnolla. Jep, iso kala. Nousee. Ei lähe. Ei lähe. Kyllä nyt on vähän passiivinen. Joo, se kävi. Nyt on mukana ihan ylös asti. Jaksaa. Toi tasuri kyllä teki jotain, kun nyt tässä rupesi taas tulee elämää. Noniin. Hemmetin iso särki. Oi. Hitto soiko. Tällaisia 300 rammasia, ai saakeli. Kyllä se piti paikkaansa, että niitä ahvenia on myös matalassa. Mä oon kuullut siis tosi paljon, että iso ahven, etenkin merellä viihtyy välillä tosi matalassa. Ja no, nyt mä ainakin ekan kerran itse on pystynyt sen todistamaan, mutta kyllä mä uskon, että se pitää paikkansa. On näitä näkynyt, mutta nämä on vaikeita saada ottamaan. Tänäänkin huomaa, että tosi vaihtelevasti ne puree. Toivottavasti joku sai tästä edes jotain irti, jotain hyötyä. Toivottavasti teidän siimat kiristyy, toivottavasti teillä on kireet siimat. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa. Se on